Laskeeko suomalainen? Kaikissa moottoriurheiluilla tai autokulleissa mennään siihen, että säännöillä avusta tehdään yhä tasapaisemmin. Mutta se mikä on hieno siinä 60-luvun kehityksessä, ei yksin täällä, vaan ralliautunut siihen kansainvälistykin, oli se, että erityyppisillä autoilla oli etuneet asema eri kilpailussa, eri olosuhteissa. Se on ehkä hienoa siinä 60-luvussa, plus sitten se, että silloin Suomi heräsi jonkunlaisesta tämmöisestä joku loukkaantunutta väkisin ei voi loukkaantua. Siis tämmöistä kainia muuta mahdollista ajasta siihen, että voidaan menestyä jossakin semmoisessa lajissa, joka mielletään laajemmin kansainväliseksi moderniksi lajiksi. Mikä se menestys? Se on siis se, että alettiin pärjätä jossakin Monte Carlo rallissa ja sitten huomattiin saman tien, kun sen menestyksen kautta saatiin huomattavaa ulkomaista osanottoa tai sataa osanottoa tänne, niin huomattiin, että täällähän meillä on suoranainen etulyöntiasema, täällähän me olemme se mittatikku, joka vastaa muu rallimaailma mittaa itseään. Ja saavutettiin se status tavallaan, että hullut suomalaiset on rallin ykköskansa. Onko meillä vielä se status olemassa? Kyllähän sitä jäljellä on. Siis kyllä mä väitän, että tänä päivänäkin vielä suomalaisten ansiosta on jossakin määrin helpompi preikata kansainvälisen huippuvuoden rallissa jollakin muulla kansallisuudella. Joo. On se rikkaampi isossa maassa ja niin poispäin. Kyllä. Mutta se ei ole niin vahvasti ranskalaisten imagoa vaikuttava kuin suomalaisten imagoa. Eli siis suomalaisten se että 60-luvulla iskostui suomalaisten imagoon, että koko maailmassa ja kaikissa kansalaispiireissä, mutta aika laajassa joukossa kuitenkin iskostui tämä